poliisin ammatti on ollut oikeastaan niin semmoinen haave pikkutytöstä asti. Ja siellä poliisikoulun pääsykokeissa olen käynytkin. Ja sitten maanpuolustusammattikoulu oli jossain vaiheessa armeijan jälkeen se vaihtoehto. Mutta oikeastaan muita ei ole ollut kuin kaupan täti tai poliisi. Sitten tuohon paikalliseen K-kauppaan monen mutkan kautta päädyin sitten työhaastatteluun ja sitten jossain kohtaa siinä matkan varrella myynnin ammattitutkinnon suoritin ja sitten esimiehen erikoisammattitutkinnon ja siinä vaiheessa se paikallinen kauppias kyseli, että kiinnostaisiko kauppias ammatti ja mikä jottei kiinnostaa. Tässä ollaan ja päivääkään en vaihtaisi pois. No niin, Pietilän Jukka, silloinen K-Market-mimmi. Ihmisenä minulle niin kuin isä tai isoveli tai paras ystävä, että pitkän linjan ammattilainen ja äärimmäisen hyvä tyyppi. Tiukka ja antoi tosi paljon vastuuta ja vaativa, jotka oli mun mielestä, mutta toisekseen toinen puoli se pehmeä ja lempeä tietyissä asioissa, että hyvä ja kova koulu, minkä hänen kanssaan kävi. Jukalla oli sellainen tapa, että hän saattoi esimerkiksi ihan extempore heittää vetämään palaveria, että tiesi sellaiset, että mitkä piirteet vaatii niin kuin lisää treenaamista. Niihin aikoihin mäkin olin vielä sellainen vähän liian kiltti ja ehkä hain semmoista, niin kuin, semmoista jämäkkyyttä, niin sieltä se vaan se niin kuin oppi tuli sitten, että heitettiin niihin tilanteisiin vähän sinne epämukavuusalueelle. Meillä on tuo sieltä Kestilästä lähtöisin ensimmäisestä kauppapaikasta tuo Henri-poika on kulkenut meidän mukana kohta 9 vuotta. Ja jossain vaiheessa hän alkoi puhumaan sitä, että kiinnostaisi kauppiaan hommat. Ja me oikeastaan synnyttiin tähän kasvattajakauppiuuteen sitten ihan luontojaan. Ja hän on meillä myymäläpäällikkönä tällä hetkellä. Silloin kun me ollaan pois Mikan kanssa, niin hän vastaa ihan täysin asioista ja vastaa sähköposteihin, puheluihin. Hän hoitaa ihan täysin tätä kauppaa niin kuin omansa silloin. Ja mikä mukavinta, niin hän kyllä hoitaakin sen niin. Ja tavallaan on ylpeä, että saa hoitaa sillä tavalla kyselemättä keneltäkään silloin. Ja hyvin harvoin tulee puheluita meidän loma-aikaa. Ja itse pystyy hyvillä mielen pistämään puhelimen kiinni loma-ajaksi, kun tietää, että kaikki menee hyvin. Minun mielestä tärkein vastuu on se, että pystyy mahdollisimman realistisen kuvan antamaan kauppiaan ammatista. Että ei luo tietynlaisia pilvilinnoja, mutta taas sitten, että ei anna liian kurjaa kuvaa. Että realistinen kuva ammatista, jotta kasvatettavat tietää, mihin on ryhtymässä. No mitä K-kauppius on? Sitä, että kun sinun kaupan ovet aukaistaan, niin se oot sinä, Henri, jonka näköinen kauppa siellä on ja sinun täytyy tuoda se oma leima siihen kauppaan. Ja tosiaan ylpeänä sanoa, että minä olen tämän kaupan kauppias. Ja toimia kaikella tavalla niin, että sä pystyt olemaan ylpeä kaupastasi. Tekee sitä, mistä tykkää ja mistä on unelmoinut. Ja se tosiaan, että saa olla ihmisten kanssa tekemisissä. On tavallaan vapaat kädet ja tekee itselleen sitä hommaa. Ei tavallaan tehdä pelkästään rahan takia tätä hommaa. Se on paljon muitakin hyviä puolia kuin se, että saattaa menestyä. Haluaisin jättää itsestä kasvatettavalle sellaisen muistijäljen, että haluan itse toimia samalla tavalla kuin minut kasvatettiin. No Marihan on aivan uskomaton tyyppi, niin kuin aivan loistava persoona ja kaikki tekee tavallaan kaikkensa niin kuin sen minun uran eteen, että niin paljon saa vaan tukia, kun hoksaa ja haluan pyytää. Ja välillä sitä tukia tulee, vaikka ei pyytäskään. Tietää, että jatkossakin voi kysyä omalla kauppiasuralla sitten Mikalta ja Marilta vinkkejä ja heidän mielipiteet. No siinä kohtaa, kun valmennussopimus solmitaan, niin luottamus täytyy olla molemminpuolinen, että pystyy näyttämään kaikki luvut harjoittelijalle. Ja pystyy juttelemaan kaikista asioista harjoittelijan kanssa. Että jos tätä luottamusta ei saavuta, niin silloin hommasta ei tule mitään. Haluan antaa parhaat mahdolliset lähtökohdat uuden kauppiaan uralle. Tuloslaskelman alahelmaan asti pääsee tutustumaan meidän lukuihin, jotta saa realistisen kuvan tästä kaikesta.
budjetoinnissa hän on mukana ja tekee sen budjetin sille kuluvalle tilikaudelle. Ja sitten joka kuukausi seurataan kausaria ja niihin lukuihin budjetin toteutumista siinä rinnalla. Ja tarvittaessa tehdään sitten muutoksia. Tuloskorttia seurataan joka viikko ja raporttiyhdistelmää pyöritellään. Ja hyvin tiiviisti on, joka kuukausi on se kuukausiseuranta käytössä. Eli joka kuun vaihteessa meillä on tuorepää inventointi, niin Henkka ottaa siitäkin vastuun. No, minun mielestä ihana huomata se kehitys, että joka kuukausi tulee uusia oivalluksia siinä kausarin tarkasteluyhteydessä ja se tiedon halu, että mitä vielä ja mitä vielä ja miten tämä luku vaikuttaa toiseen ja semmoinen niin kuin laaja-alaisempi asioiden tarkastelu, niin mahtavalla mallilla kyllä opiskelu hänen kanssaan. Olen suunnitellut sillä, että tietenkin hyvillä arvosanoilla teen tehtävät ja koitan saada irti kaiken tästä valmennuksesta, että olisi mahdollisimman valmiit eväät sitten, kun omalle kauppiasuralle pääsee. Mitä niitä tehtäviäkin tekee, niin tämä lähdetään ainakin ensimmäisenä ne Marille ja kyselen siltä, että miten sun mielestä on nämä tehtävät mennyt. Ja Mari pistää ne sähköpostilla sitten takaisin ja siellä on vapaat kommentit. Että kyselee hyvin paljon, että millä mallilla on tehtävät ja ootko aikataulussa. Ja me saadaan ne uusimmat ideat ja tuulaukset sieltä valmennuksen päästä sitten tänne meidän kaupalle kasvatettavan mukana. Että tokihan se vaatii myös sieltä kalenterista aikaa, että vistahetaan ja tutkitaan asioita ja opiskellaan yhdessä valmennettavan kanssa. Mutta minun mielestä se vaakakuppi ei paina läheskään niin paljon, mitä entä se, että kuinka paljon se antaa meille. Henrin valmennuksen aikana niin meillä teetettiin työtyytyväisyystutkimuksia ja niiden avulla löydettiin sitten palaverikäytäntö osastovastaaville, jota sitten myös Henri vetää silloin, jos me ei olla paikalla, niin hän vetää ne viikkopalaverit. No esimerkiksi nyt oli se aikajana-jakso. Sen jakso aikana ja sen jälkeen otettiin meillekin tasoittumisjärjestelmä käyttöön. Että sieltä tuli tosi hyviä vinkkejä siihen. Pääsi tavallaan heti tekee niitä juttuja, että ne ei pääse unohtumaan sitten. Ei oikeastaan mitään vastalauseita ei tullut siitä, että oli ihan oikea valinta, että otettiin käyttöön. Lähiruokamarkkinat oli Henden idea. Että lähialueen tuottajia tuli hyvin monelta alalta. Oli leipomoa ja perunanviljelijää ja jogurtin tuottajaa ja maidon tuottajaa ja mylläriä tästä läheltä. Ja perjantai-päivä jokainen esitteli itse toimintaansa täällä meillä kaupalla. Oli oikein semmoinen markkinatunnelma ja asiakkaat tykkäsi kovin, kun pääsi tutustumaan tuotteisiin ja tuottajiin. Kyllä tämmöistä lähiruokaa, niin sitä arvostetaan tosi paljon. Ja ihmiset on ihan mielissään ollut siitä, että ne pääsee näkemään sen ihmisen, joka on tavallaan sellaisen tuotteen takaa. Meillä on semmoinen symbioosi Henkan kanssa, että mä heitän jonkun ajatuksen, että miten tästä. Ja menee muutama päivä, niin Henkka heittää ajatuksen, että miten, että jos jalostettaisiin tätä näin eteenpäin. Meillä ei olisi Facebook-sivuja kaupalla, jos Henri ei olisi niitä tehnyt ja ottanut käyttöön. Oli pieni taivuttelu, oli kyllä tuossa Marissa, että saatiin meidät mukaan sinne. Pyritään noita hauskoja kuvia laittaa sinne ja vähän jotakin arvontaa välillä. Ollaan pyritty siihen, että se meidän kaupan meininki pystyttäisiin sitä välittämään sinne, että meidän seuraajia on Helsingissä ja ynnä muualla. Yritetään sitä hyvää fiilistä välittää sinne Facebookiin sitten. Ne oli ehkä nuo päivitykset, missä Mika oli mun sylissä ja Marikan kanssa vähän tanssattiin tuossa, niin ne oli ehkä ne kaikista parhaat, mitä on tullut mieleen niitä ideaa. Ei, meillä oli studiokuvaukset Mikan kanssa. Siellä on monenlaista ideaa tulossa. Nekin on Henriltä lähtöisin. Meillä tulee omia hintasoiroja ja meillä on pahviständit minusta ja Mikasta on tulossa tänne kaupalle monenlaisia. Ja neljänlaista eri ständiä tulee sitten. Kauppias on aina paikalla tässä talossa. Että. Oikeastaan mä oon kaikessa ollut mukana. Tietenkin yhdessä mietitään niitä muutoksia. Ja viimeisiinhän oli tuo, kun käännettiin noita leipäkalusteita ja saatiin ne paistopisteet sinne hyllyn päätyihin, niin siinähän on ollut parhaillaan 100% myynnin kehitystä niissä paistopisteissä. Ihmiset on tosi hyvin ottanut sen vastaan, että tuumasit, että tämä on tilavamman tuntoinen kauppa nyt. Minun mielestä valmennettavalta voi edellyttää laaja-alaista vastuunkantoa ja
tämmöistä laaja-alaista näkemystä, vastuunkanto ja aloitteellisuus ja ennen kaikkea oikeanlainen positiivinen asenne omaan työhön. Minä haluan olla kauppias, joka on niin lähellä asiakasrajapintaa kuin mahdollista. Tykkään työskennellä myymälän puolella. Siellä saa parhaimmat palautteet ja kehitysideat ja hulmiset vaihdetaan siinä ohi menneen. Ja meidän kohdalla niin kuin on sopiva tämä, että me ollaan vähän niin kuin koko henkilökunnan kanssa, että me ollaan yhtä suurta perhettä, mikä tässä touhuaa yhteisen hyvää eteen. Että tyyli on vapaa, kunhan niin kuin mennään hyvän maan mukaan ja sitten mehän tietenkin ne tavoitteet asetetaan, mutta semmoisella yhteispelillä. Jos asiakas tulee huonolla mielellä meille kauppaan, niin me tehdään kaikkemme, että hän lähtee hyvällä mielellä pois ja mielellään kertoo muutamalle kaverillekin vielä, että miten hänen päivä piristyy meidän kaupassa. Mulla kiteytyy aina kaikki tähän, että unelma ammatissa ja ylpeä siitä. Mulla aina alkaa kaikki esitelmät sillä, Mari Mustanen K-Market Myllyä ja unelma ammatissa ja ylpeä siitä. Hyvin paljon käyn tuolla oppilaitoksissa kertomassa kauppiasuraasta. Mielelläni kerron tästä unelmatyöstä myös muille, jos sillä tavalla etes hitusen saisi sitten viljentyä eteenpäin, sytytettyä semmoista innostumista heihin. Meitä kauppiaitakin on niin monenlaisia. Ja taas sitten, jos epäröi, niin silloin ei kyllä kannata lähteä kasvattamaan. Että minun mielestä pitää olla hyvin sinut itsensä kanssa ja sen oman työnsä kanssa. Ja jatkuva itsensä kehittäminen täytyy olla kanssa olemassa. Että tietty nöyryys sen opiskelijan kanssa, että minä tykkään, että tässä sparraus on molemmin puolesta, että se kasvatettava niin kyseenalaistaa minun tehtäviä, joka on minun mielestä tosi hieno juttu, että me yhdessä siinä opitaan sitten, että mielelläni haastasinkin kaikki kauppiaat näihin hommiin mukaan, että saadaan tämä unelma-ammatti säilymään jatkossakin.